erittäin loistavaa päivää kaikille. Elettää toukokuun alkupuolta ja vietetään viimeisiä pilikkiviikkoja täällä Kainuussakin. Ja tällä kertaa ollaan tämmöisellä matalalla isohkolla syrjäisellä metsäjärvellä. Ja tänään meillä tarkoituksena olisi pilikkiä isoa ahventa ja sattumakalona todennäköisesti tullut myös haukkia. Ihan isojakin voi tarttua siiman päähän. Ja tosiaan niinkin matala vesi kyseessä, että semmonen metri kaksi jääalla vettä voi löytyä parhaimmillaan. Ja tämmönen kohtuullisen tumma vesi tässä on. Ja sitten lähdetään kalastamaan sillä tyylillä, että tässä on näitä valmiita reikkiä. Niin liikuttaa mahdollisimman vähän tässä. Että tuo ahkio tietenkin voi vähän häiritä noita kaloja tässä matalassa liikkuessa. Että ei ihan minuutin kahden välein vaihda reikkiä. Että ollaan pikkusen pitempään paikallaan. Ja lähdetään aluksi liikkeelle tämmöisellä pikkusella tasuurilla. Ja jos näyttää siihen ei ala napsimaan, niin vaihdetaan sitten tapsia ja ihan pelikkää morristi siihen päähän. Mutta eipä siinä, niin komia pilikki ilma tiedossa, 10 astetta lupasi lämpöä eikä lunta jäällä on, niin ruvet vähän nautiskelemaan makkeasta pilikkisäistä. Pysyhän mukana. Aluksi oli puhetta, että saattaa tuo ahkio häiriä tässä kalastushommassa, niin meinasin sitä, että tässä kun matalassa veessä liikuttaa ja pelkästään kun itse liikuttaa ja sitten vielä ahkio tässä lisää, ne tulee tähän avannon viereen, niin saattaa häiritä ahventa, koska tuopi tuommoisen varjon tuohon jään päälle, niin ei kannata pitää hoppua tässä reijällä olossa, että kannattaa ainakin se 2-3 minuuttia olla reijällä ja niin lähtee vaihtamaan, että saattaa mennä hetki ennen kuin se ahve uskaltaa tulla siihen. Tämä korostuu varsinkin kirkkaissa vesissä kalastaessa. Sen tässä oppinut ihan muutamien vuosien aikana. Niin maltti on valttia tässäkin lajissa. Katohan mikä ahve, ei saati. Katohan 4-500 rammanen ahven tuli, että heilahtaa. Komia kölli. Jatket tähän kalastusta. No niin. Nyt saattiin siimat selvitettyä, niin ruvettahan onkimaan. Tuli kyllä ihan niinku tyhjästä tuokala. Ei paljon miettinyt. Kyllä siis mun 400 on. Pois ja veret pois ja siitä saadaan ahvenpussiin painoa lisää. Jatket tähän kalastusta. Joo, tässä ainakin semmonen parikymmentä reikkää nyt käyty läpi. Niin tultiin nyt takaisin tähän, mistä tuo parempi ahven tuli. Niin kokeilen tästä vähän aikaa ja syöpä sitä sitten jotta eväästä tuossa. Ja lähdetään sitten pommittamaan tuonne eteenpäin jalkapelillä ja katsotaan tehdäänkö minkä verran ite reikkiä, tuolla on vanhoja reikkiä kuitenkin aika paljon, niin käydään ainakin muita läpi ja katsotaan mistä kalaa löytyy. Tällä hetkellä ei ole kyllä löytynyt muista parvea mistä, että ykköskaloja jostakin aina, mutta ei ole syönnillä vielä ollut näitä.
jos me tässä päivän mittaan alkaa syömään, ainakin toivottavasti. Niin, jos ei ala kuulumaan, niin tehdään sitten... Sitten tarvitte suunnitelmiin muutoksia, että mennään sitten vähän eri paikkaan. Katsotaan. Eiköhän sitä joku ahoi saa kuitenkin niin jäällekin asti. Pyörätettiin muutama reikä tuohon reijän ympärille, kun saatiin ahven. Otellaan tästä. Tai näistä muutamista reikistä, että tuossa ympärillä on muita kaloja sitten. Ja jos ei tästä kuulu mitään, niin lähdetään sitten tuonne selän taakse suuntaan, niin tuota, pitkin tuota rantaa. Jatketaan siitä, mihin äsken jäätiin. Siellä on vielä useampi kymmenen reikkää kokeiltavana. Tässä mennään semmonen aika niinku jyrkkä hittoo penkkä tuossa, että heti jos menet tuohon 10 metrin sivuun, niin siellä ei pysty kalastamaan, siellä ei yhtään mitään. Sitten ihan tuosta heinikkoa täynnä tuo ranta. Siellä on pilikit kiinni, ja jos ei ole pilikit kiinni, niin ainakin tarvitsee koukkuun tai roskaa. Pysytellään tuossa heinikkoraja niin tällä puolella, missä on vähän kuitenkin vettä enemmän. Niin... Tultiin tähän kerralla varmaan 50 metriä eteenpäin tuohon, mistä äsken ennen ruokkailua jäätiin. Niin tästä tuli pari semmoista pienempää heti yhden reijän tekstiin. Tässä on vanhoja reikkiä, mutta nämä ei ole auki, niin yhden aukasin. Ja tässä näkyy olevan tätä ahventa jonkun verran luottaimessakin. Nyt tuli tämmönen ihan jo paisti ahven, 120-130 grammaa. Niin nämä näyttää tässä jo syövä. Tuolla oli tuolla alakupäissä nuo kalat, mitä oli, niin vähän nirson pieni. Niin. Tässä mitä nyt löytyy niitä syömpikaloja vähän enemmän. Ja varsinkin parvesta, niin katsotaanpa nyt se enemmän. On tässä ainakin yksi vielä. Katsotaanpa, onko isompaa. Tämä ei ainakaan mikään mahouta. Oho, on siellä vielä. Hyvin napsi tähän pikkutasuun. Mä oon värikaukset. Tässä on semmonen 1,3 metriä. Nyt on vähän paremmin tullut. No oo. 150. Tiukasti. Kaikista kolmesta harrasta on kiinni, kun sinne vähän hakkaan mennä. Irti Suomi. Näkyy olevan tuolla yhdellä 150 pikkuahven suussa. Katsotaan tuossa myöhemmin sitten, minkä näköinen tapa se on. Nyt tullaan taas. Se tässä välissä tuo mikä siellä on suussa tuolla yhdellä kaverilla. Tää on särki. Pikkunen särki näkyy oleva. Hei, siinä taas kala piliksi kiinni. Katoa. Taas semmonen reilu satainen. Melkein 150. Kyllä
niin syvältä, että miten me tämä saadaan pois. Lähti sitä lopulta. No niin, siinä on taas lisää. Katohan nyt jo paremmin. Yli kaksi puokki. Vähän mennään koko ajan parempaan suuntaan. Komii ahven. Mä heittäisin hurjaksi tämä syönti. Vaikeeta saapari tähän. Tehtiin semmonen reilu puolikymmentä reikkä tähän äskeiseen avaaja ympärille, että se parvi vähän siirtyy. Kato ottaa. Tuossa tosiaan oli muutama hyvä hittärppila. Pääsin irti. Veikkä, että issukala, mikä irtosi, niin se oli kyllä varmaan lähellä sitä puolta kiltoa. No ei. Ei pysy. 300, niin se ainakin. Hauki varmasti kiinni. Potkittu siihen. Hyvä ahve. Tulipa kyllä ihan niinku puun takkaan tuohon. Ei kerinyt tähän mitään. Iski jostain sivusta kyllä äkäästi. Oli kyllä semmoista hauenelekkeet, että olisi voinut kyllä hyvin olla hauki. Lämmitte semmonen melkein 300, ne vois sanoa. Komiaa. Katsotaan, olisiko siellä lisää. Luottamisen näkyy vasta sitten, kun kala oli jo kiinni. Tuli
tähän reijälle, mistä äsken sattui parvikalla kymmenkuntia hyvin ahvin, niin heti kun laskin, niin yksi tuommoinen 100 rammanen tuli. Katsotaan paljon enemmän. On sillä toas. Nyt ottaa pieniä ahvin tältä suuriin. Pääty koukkuun. Tässä on tätä kallaa, tässä on joku kohta, kun tää hakkeuttuu tämä kala. Tässä ennen kuin lähdin tästä reijiltä tosiaan silloin pois aikaisemmin, niin siinä kävi pari hyvää tärppiä ja sitten hävisi johon. Sillä ei ollut haukkia, vaan isoja ahvenista. Mennään tosiaan tuonne, mistä aloitettiin tämä päivä. Ja tänään tosiaan, jos kalan tuloa mietitään, niin yksi semmonen 400 rammanen vähän reilu tuli. Ja sitten tuosta paroista, mitä saattiin, niin semmoisen 200-300 ramman kaloja tuli useampi. Ihan hyviä ruokakaloja tuli muutenkin, että semmoisen 150-100 rammasen tuli kymmenkunta. Että ihan makimoille, mutta ei sitä isompaa ainakaan vielä ole tullut. Ja alkaa päivä lähestyä päätepistettään, niin katsotaanpa vielä. Vieläkö se olisi syönillä tälle päivään? Kello lakka lähestyi päivä 3 ja ollaan tässä kuitenkin jonkun aikaa jo pilkitty. Oltiin 800 aamulla tällä jäällä ja aamulla kalaa söi, jos vain sattuu oikealle kohdalle reijä tekemään. Ja puolen päivän aikahan noita tuli ihan hyvästikin tähän tasuriin. Tässä missä aloitettiin, niin tässä kun jonkun aikaa jo pilkki, niin ei ole kyllä näkynyt yhdelläkään reijällä paljon mitään. Että tuossa yksi hauki, semmonen vajaa kilonen pulikka tuli, mutta jos sitä ei lasketa, niin ei mitään. Me tässä vielä vähän aikaa pilikitään ja sitten vielä syöpästään ja lähdetään sen jälkeen itselle autolla. Pidetään tämä video tälle lyhyenä ja napakkana, niin jos tykkäsit, niin painahan peukko ylös ja laitahan jotain kommenttiakin. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin laitahan se tilaukseen, niin me jatketaan sitten harjoitukseen ensi viikolla vielä pilikin hommissa. Niin ei muuta kuin ensi kertaa. Ciao, moro.